No niin, sunnuntai aamuja on tällä ylin puun ajo. Eilen jo tuota ajelin pari kuormoa tuossa illan kähmeessä. Ja nyt niin tuota pitää tässä, on tällä ihan tässä laikinmaisella saralla. Tuota, lyhyellä saralla pitää tästä ruveta keräämään. Tuosta tuon laita saran eilen ajoinkin pari kuormoa tuli siitä. Tästä nyt kun kuorma tullut, tämä oli vajoosar. Ja kato, lunta sattaa nimittäin pellon. On jo jonkun sentin satana ja taitaa koko päiväksi luvata luntaa. Nyt perkele reuvon niin vitu.
mennään nyt siihen.
sinne toiseen. Onhan mutka tässä. Kärrin sopii vielä tulemaan sen. Paitsi että kärri ei sovi nyt tulee. Ei se mennä. No, elää nyt nuoju perkeleis. Pakko kiääntää se tuossa. Seinäpä sitä onne. Loppupäiväksi naimista. Pakko kiääntää se tuolta eteenpäin menemään se ei perkele. Ei taitu nyt kun se rupeeski. Rupeeski kerran pilluilemaan sanonut. Taitu. Traktorin on nousemaan tuon Niagara on siinä sen pian. Elä mene sinne monttuun, saatana. En minä. Niagara on siinä. Väkisen mennä siihen kuuseen. Ei perkele ota mii. Jo nyt on persen, niinkö pitää sahaa käydä saada. Arvelet se tästä mennä, mutta ei se mene. Se kun ottaa kerran sen, minkä piämiärä, jotta minä en muuten mene, niin se ei muuten mene perke. Vielä uskot vielä monen kertaan. Minä en mene perke. Saatana sitä Helsingin kautta ajo perkeleitä. Persen reikä on tämä. Niin menee tämä. Semmonen persen reikä tämä. Vähän toista linjaa ajeen. Kolmatta linjaa takaisin. Kun pääsi sen puukuorman kanssa, niin se on. No nyt minä jään siihen. No enlä. En minä nyt. Vähän kierrostani siellä. Kierretäänpä tältä ulkokurvin kautta perkele. Niagara tuossa on perkele. Saatana Niagara. Kulliseiväs. Saatana sahanka ja liipposa. Perkele nurin. Nyt saattais pienet mahdollisuudet olla, jotta se sitä meni. Männö siis. Saatana Niagaroja täällä perkele. Lampun viänti. Perkele, minä olen väkisessä. Persen reikki.
Ja paino, minäkin lähden nyt. Hyvä aika tässä vittuilla, niin nyt lehossa pitää käydä tokkisa hyväksi.
perkeleen paska vittu. En minä mene, en perkele, mitenkä helvetissä se on.